tosi makea tilaisuus, että tällä ei paneeli järjestetty ekaa kertaa tää, että pelataan scrimmageissa, niin se tosi makea fiilis nähdä, että niinku pystytään antaa niinku takaisin vaan paneelille, kun ne on niin iso osa meidän toimintaa kuin muut. Jos joukkue haluaa järjestää tämmöisen paneelle, niin ei semmoista ole ollut aikaisemmin. Kyllähän se on niinku tosi hieno juttu. Rikotaan rajoja ja tehdään hyvä tapahtuma, jotta muut voi sitten monistaa tätä. Kukkalauma, se on sulle turpasauna, nyt korisukka kaulaa ja terstupa laulaa. Pelipäivänä tanssitaan susien kanssa, koko Suomi nyt susien kanssa. Lampaat ja halvaa, saavu laulaa, korisukka kaulaa, susien laulaa. Kuudennesta pelaajasta, niin kyllä se niin kuin Suomen maajoukkueen kohdalla, Susijengin kohdalla, niin ei se ole mikään klisee, että siinä kyllä oikeasti uskon ja uskon, että pelaajatkin kokee sen näin, että tämä tuo tämmöisen lisäboostin heidän pelaamiseen. Ja kiva, että halli oli täynnä, niin paljon kivempi jätkillä oli tänään pelaa varmasti kuin, niin kuin halli täynnä, kun olisi ollut muutama katsoja. Että se kertoo siitä, että kyllä niin kuin ihmisikin kiinnostaa. Kun meitsi tuvo Susijengi, te ulotte Susijengi. No, meillä on Chewbacca jo valittu, että kyllä Hollywood kutsuu.